Minä olen Ben Laine. Nyt sukkeroin sinut selviämään päivän toimistasi. Tiedän, että sinua ahdistaa. Olet ehkä nähnyt painajaisia. Tai kenties et ole nukkunut lainkaan. Laske perässäni 3:sta 1. 3, 2, 1. Hyvä. Tunne hyvän olon tunteen leviävän koko kehosi. Mitäpä viiainen kahvi? Jätkät, hei. Multala! Välinähuollon Viljanen on sun takavarmistajas niin kauan kuin Torpaisella on flunssa. Hälytysilmoitus. Joo! Hengitä kevyttä kesäilmaa. Ja tunne, kuinka se hyväilee jokaista molekyyliä kehossasi. Toista hiljaa mielessäsi. Minä pystyn siihen. Minä pystyn siihen. Minä pystyn siihen. Hyvä. Happea. Susta tuli näköjään palomies. Oota, mä otan susta verikokeen. Musta tuli sairaanhoitaja. Kyllä me silloin nuorina oltiin aika villejä valmiita. On sitä aikaa. Varjukka. Jaana. Sä varmaan muistat Hakkaraisen Kalevin. Se on nykyään mun poikaystävä. Mä asun vielä siinä samassa talossa.
Vai akkana se Kalevi! Mistä sä löysit ne lapset? Se oli mennyt semmoseen kylmähuoneeseen. Viljanen, perkele! Sulla taitaa olla persesäkin silmä. No niin. Perkele! Hyvin toimittu, Viljanen. Pitää enää omat hoitaa. Joo, muistetaan kyllä. Ah, joo. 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 Jumalat oikein supermies. Oh. Muuten kaatuu naista. Koskas muuten oot viimeksi saata? Hälytysilmoitus. Asema 2 tyttöjä tulossa saunaan. Hälytysilmoitus. Asema 2 tyttöjä tulossa saunaan. Jos te voisitte pikkosen neuvoa, kun mä en ole ennen soittanut tämmöseen numeroon. Sitten viime aikoina mua on alkanut pyörryttää aika useasti. Kyllä nämä arvot on ihan okei. Oletko hoitanut noita ihmissuhteita? Kyllä, se on puhelimessa ollut vähän helpompaa. No, kyllä tämä kovasti viittaa siihen, että sulla on pitkälle kehittynyt tanakka työuupumus, eli burnout. Näitä yksi naamuisi tulee. Kyllä mulla on alkanut mennä vähän paremmin. Niin, no se aaltoille ehkä tuli. Onko harrastuksia? Ei. Sukulaisia? Puolisoa. Ei. No kyllä elämässä täytyy olla jotakin muuta kuin työ. Pieni matka kotimaassa vaikka. Se on lääkärin määräys. Kyllä mulla yksi matkakohde olisikin. Ja nyt unohdatte vähäksi aikaa nuo paloasiat. Kato. Kiitos, mulla on tuommoinen. On. Tämä on kakku. Tohtorille terveisiä.
Hakkarainen! Löysällä ranteella, jätkä! Löysällä ranteella, juntti! Peach! Faija, hei. Täällä on Jesse. Muistatko? Tuhlaajapoika tuli kotimaan matkalle. Älä pelästä tätä vanhaa miestä. Mitä isukki? Sä oot laihempi kuin viimeksi. Ajattelin tässä kylään. Joo, me vaan. Mulla onkin töitä. Sun luonas. Ajattelin. Se näitä aina jouluna polttaa. Ei ne kyllä näitä ollut. Vieläkö sä teet väitöskirjaa siitä, mitä ihmisillä on kauppakasseissa? Sitä vartenhan me tänne muutettiin. 20 vuotta sitten. Älä koske niihin. Ne on mun tutkimusaineisto. Mitä sä näistä saat selville? Niiden määrä korreloi aivan tietyllä tavalla bruttokansantuotteen muutoksiin. Olen hirnu siinä. Kakarat vetää niitä vessasta alas. Mistäs likakaivosta sä näitä tongit esiin? Jätevesipuhdista mun välpelaitteesta. Mitä varten sä tuut tänne? Lääkäri määräs. Oot sä ruvennut käymään kallon kutisteella? Vaihtari oli mennä kattoo apinoita Korkeasaareen. Tarvitsi saada nää laskut laskettua. Sullakin jo toi sisäkumi paistaa. Vai ja hei, en mä millään pahalla. Marjukka kertoo, mitä sä teit. Roskis. Tääkö se kantoi ne lapset sieltä jääkaapista? No tää. Roskis, Jesse. Älä viitti. Mitäs hovi? Kaivetaan tässä pikkuhiljaa hautaa itselle. Pidä muistona. Superman. Yks
kahvi. Tarjoaa. Kiitos. Mistäs Hakkarainen? Mä käskin Hakkaraisen mennä hakemaan töitä tuosta Raksalta. Niin sano Kunkulle. Se jatka nyt mieluummin tappaa itse aina kun menee töihin. No, otetaan sinne. Hakkaraisen Kalevi aikoo hypätä nostokurjesta. Mitä? Viljasella on vapaapäivä. Toi on mun lapsuuden tutti. En käske, enkä estä. Mies voimistelee vapaapäivänä, jos haluaa. Joo. Joo. Monta menee! Hakkarainen! Mitä on mun voltti? Hakkarainen, sä oot kuuma! Taina jaloille sä! Urahyppy! Ei, täällä on tuoreita tomatteja. Mihin helvetti se tomatti? Saat kaks hukea. Tai vittu kolmas luut. Älä tuu, mä hyppään! Et sä mitään hyppää. Kato. Eikö sä kuningas vanhoja tuttuja senä tunne? Roskis Jesse. Perkelee. Siit onkin. Muistaaks sä, kun sä pakotin vetää nosturin puomissa leukaa. Niin perkele pakotinkin. Kokeillaan taas. Muistatko sä, kun te ajoitte mut aina roskiksi? Tuu nyt pois mua huimaa. Tässä on hyvä tippua, kun on hauiksissa kunnon haput. Tietää, että kohta helpottaa. Montaks sun menee nykyään? Meneeks 20? Meni fiilikset. Alas. Mä vedän vielä muutama, kun on niin hyvä fiilis. Pilast mun show. Sut on valittu vuoden palomieheksi. Meidän Irma teki tän tehtaan koneella. Sen nimi on Liekkimies. Se on muuten palosuojattu. Ja sen kanssa sä voit istua vaikka saunan kiukaalla. Älkää nyt jätkät viittikö. Jätkät. Se Viljanen kuhni. Ärade kollegor. Arvoisat kollegat. Hyvät TV:n edustajat. Arvoisa maaherra. Kiitäisin näin palokuntamme puolesta. Toivottavasti tämän pienen julkisuuden myötä saamme myös lisää määrärahoja. Viljanen. Täällä.
Tämä asu tuli työtovereilta lahjaksi tämä. Että onneksi olkoon vuoden palomies Jesse Viljanen. Niin. Että pitämättä puheita, se on puhe. Minun supervoimiani vastaan liekkien valtakuntaan on voimaton. Liekit, sammukaa. Kaikkihan on hyvin. Joo. Minusta on ihmeellisten vaiheiden jälkeen tullut liekkimies. Sairasloma ja tyttöjen kanssa toimiston puolella. Mutta ensin vuoden palomies Jesse Viljanen. Minusta on... Marjukka! Lisä bissee! Sun vanha kaveris Viljasen Jesse uutisissa. Into, ole hyvä. Vuoden palomies, liekkimies Jesse Viljanen, minne tie nyt suuntautuu? Kotiin. Vuotiharjuun. Pitää huilata. Tervehtiä kavereita. Siellä kotipiirissä varmaan ollaan nyt hyvin ylpeitä sinusta. Niin. Varmaan. Ja tämä sun liekkiperformanssi, mikä me täällä saatiin nähdä, niin... Hyvä Jumala, mitä silloin päällä? Totta kai tommonen on äidin kaveri. Kotona mä oon miettinyt. Kaverit antoi asun, niin mä ajattelin. Niin sulla palaa sinne sisäinen liekki, joka... Laittaa sut tekemään jotain tämmösiäkin tempauksia, mitä me saatiin nähdä. En tiedä, liekki, mut unia on joskus. Jesse on roskiksesti karannut koirin paska. Se pelasti sun henkes. Strutsi, eli kamelikurki tarhuri Eino Palo. Tarhallenne oli siis jälleen isketty. Mitä sä siellä oikein kolaat? Kato, sun tavarat putos yhtäkkiä ikkunasta. Olet osa maisemaa. Ilma kulkee kevyesti lävitsesi ja täyttää koko kehosi. Se virtaa ulos sormistasi. Hengitä varpaillasi niin, että ilma kulkee suoraan varpaisiisi. Varpaisiisi leviävä virkeyden ja hyvän olon tunne täyttää koko kehosi elinvoimalla. Varpaasi nauravat. Hyvä. Olet kuin ilmaa. Ja viileä tuuli puhaltaa lävitsesi. Mieleesi nousee kuva ylimaallisen kauniista maisemasta. Sitoon. Varppaat sä? Oot sä sitä lepakkoloosista?
tulet. Älä koske siihen näin! Teko! Mä en joku seko! Mitä saatana hullut? Sinä oikein oot! No mikä nyt? Ei mitään! Ei mitään! Batman, niin sinä sitten olet. Mä oon toi! Pitäisikö panna koirapartio perään? Tämmöstä täällä nykyään. Isä, mä muutan tänne. Mulla on burnout. Mihinkä? Mun pitää levätä. Se tauti loppuu sillä, että alkaa tehdä työtä. Sä et isä pidä musta. Älä nyt. Noit rikotan on ihan edukseen televisiossa. Sä et oo koskaan pitänyt siitä, että musta tuli vaan palomies. Mitä sä et hoitanut kouluas kunnolla? Sinähän sä halusit täällä rauhassa tuhertaa ja ajoit mut väkisin pihalle niin, ettei ehtinyt edes läksyjä. Lukee sulla perkeleen humanistelua aavistustakaan siitä, mitä tuntuu istua ilta toisessa perään roskiksessa. Eikä tiek, äidin poika. Mitenhän olis sun ja äidinkin käynyt, jos et ois muutettu tänne? Et supersosiologi, ala enää rökittää mua. Jes. Mä lähdenkin tästä ulos leikkimään. Hullu. Ei täällä mene! Tuo hullu voi tehdä ihan mitä tahansa. Katsotaan, kun mä vetän sitä turpaa. Laittakaas, kuka se täällä on! Viljanen jumalauta! Ylös nyt siitä, no! Nyt näytä, missä majailee, no! Häpäsee koko palokunnan! Asuuks toi täällä? Mä uskon enää nukkua. Ei, mä voin tulla pitää sormea sun navassa. Oh!
Ja hitaasti sä siirryt alemmas ja alemmas, kunnes mä tunnen, kuinka sun kieli et sammuta. Naapurit kuulee. Ei, en mä sulle puhunut. No niin, nyt se katkas. Mitä täällä haise? Mä heti hakkarasin ulos. Nyt et ota enää mitään sekopäätä tänne. En, tietenkään. Se punaiseksi värätty Batman on muuttanut D-talo. Joo. Se on se mun vanha kaveri, Viljaseijässä, joka valittiin just vuoden palomieheksi. Sehän pohti tuolla roskista. Se on oikeesti tosi kiva tyyppi. Musta se on vastenmielinen sekopäijä, piste. Ja mikähän Jemina nyt painaa? Kasvaa äiti aikuiseksi. Vanha Viljanen ei anna nuoren Viljasen enää leikkiä tulitikkuilla. Mitenkä on? Tuliko toimiston töihin, kun parani? Onko harkittu? On. Joo. Joo. Näkemiin. Ei saa sytyttää roskiksia. Kuuleeko, Jesse? Sä oot tehnyt mulle ton ennenkin. En mä keksinyt enää muuta, kun sä sytyttelit koko ajan niitä paloja. Mitä paloja? No niitä tulipaloja. Mitä ihmeen tulipaloja? Mistä tulipaloista sä puhut? En mä muista mitään tulipaloja. Nouses ylös. Nouse ylös! Kyllä me tässä pärjätään, kunhan ei muistella menneitä. Sovitaanko niin? Sovitaan vaan. Ei menneitä. Ei menneitä. Tämmösiä. Kiitos, Marjukka. Onko Jesse vielä täällä? Siellä se jotain hautoo. Jesse on tosi hieno mies. Se on aina miettinyt tosi paljon. Musta se on tosi syvällinen. Terve, Jesse! Mä ton Marjukka. Sä muuten annoit mulle tän stennarin. Ja tästä loppu potku, eikä tätä voi enää täyttää. Ja mä tulin tänne kattoon sua, ja se on sun vika, minkä takia mä jouduin lapsena aina roskikseen. Ja rouva Hakkarainen! Älä viitti. Mä muuten jätin sen. Arvaa, kenen takia. Ai, sori hei! Mitä mä nyt tein? Me remonttiraksalle hakee töitä. Paija käski etsiä täältä Jakki-nimisen mesun. Mä oon Jakki. Tää on saksa tänne Jesse, taiston poika.
Löytyisikö hommia? Mitä sä osaa? Mä en pelkää korkeita paikkoja. Mä oon entinen palomies. Näin häälätit. Niinkä? Niin. Ei, kun tää velotetaan puhelinlaskun yhteydessä. Tosi hyvä. Kato, kun tuona nyt toi vaimo nukkuu tossa vielä. Niinhän ne rouvat yleensä on. Mutta näetkö, mulla tuli... Joo, mutta tää ei oo mikään avioneuvolta puhelin. Joo, mulla on yksi hyvä idea. Kato, mä oon miettinyt tämmöset juttuu, että... Hei, haloo? Haloo? Onko teillä taas joku roolileikki? Joo, kai. Emina, sun pitäis elää ihan oikeesti. Sä vaan teet aina läksyjä tai unelmoit. En mä oo tehnyt läksyjä enää vuosiin, äiti. Antaisit vaikka jollekin kivalle pojalle. Mun yöpäden laatikossa on kortonkeja. Äidit ei puhu noin, äiti. Ja mä en edes parhaalle. Se on mutsi kuulee aika kivaa. Ne pyörii mun ympärillä kuin apinat. Älä ihmina leiki ihmisten tunteilla. Onks toisit, mitä sä teet puhelimessa, niin kuin jotain oikeeta? Eikö sekin ole vaan niin kuin joku peli? Me ollaan vaan yksi nisäkäs laji muiden joukossa. Niin vissi. Kunto nousee, rahaa tulee. Millä sä lapskuulta luulet, että yksinhuoltajalla olisi oma kämppä ja tämmönen elintaso? Sairaanhoitaja palkalla vai? Puheliseksi on hygienistä, epähenkilökohtaista ja koomista. Keittiössä on ruokaa. Halo. Mikä sun nimi on? Yes. Mister Yes. Yes. Nyt sä et ole enää ikinä yksinäinen. Himokas terhi auttaa sua. No. Mikä on? Okei, Mister Yes. Sä haluut siis kuunnella. Nyt sä tuut mun päälle. Mä tunnen mun vatsalla jotain kovaa. Suutele mua joka paikkaan. Mä otan kiinni sun. Eikö se oo ihanaa? Mister Yes, oot sä siellä? Haluaisin rakastaa. Oikeesti. Niin. Minäkin. Tältä ei ole ponnassa. Väsyttekö? Mitä
Sehän on vaan hauskaa. Outo suomalainen. Yleensä kaikki on laskat kuin apinat. Huomenna sitten taas. Mut nyt mennään baariin. Karaoke. Joo. Karaoke. Tosi kiva, kun olet tälleen niin kuin me muutkin. Etkä mikään supermies, niin kuin viime aikoina. Kiitos Jäkin näistä tummista tunnoista. Ja seuraavana meillä on vuorossa kulmakunnan kruunamaton tango kuningatar Marjukka. Ole hyvä. Operaatio Strutsi alkoi nyt. Hoidit sä sen Vespa? Joo, mä sanoin Imrelle, että mä muutan. Hei, oot varma, että se ei huomannut? No ei se nyt tajua mistään mitään. Miltäs neitsyysbarometri näyttää? Aina vaan tasa. Niinpä. Tiedätkö mitä? Luulen, että sä haluat vaan kiusata meitä. Enkä haluu. Ei kyllä munkaan mielestä. Sori. Nyt loppu tää aihe ja piste.
Oiskohan näissä ei mitään Jari Litmosesta tai Mika Häkkisestä? Siinä Gloriassa taas olla Teemu Selänteestä jotain. Mä kiilaan vessajonossa. Sä voit pötkötellä vielä sen aikaa. Ei terkisteli. Leikitääks Batmanta? Onks äitis kotona? Nyt Jemina ylös ennen kuin noi jävät kuolaa tän talon komeeseen. Joo. No? Toit sä tänne jonkun pojan viime yönä? Olis mulla ollut pari jannua, mut kun mä en osaa päättää. Pani ne sit menee. Kuulostaa niuholta. Ja on. Miksi et ota niitä molempia? Tehkää semmonen hot dog. Äiti. Lähdään. Jemina, se kävi vaan kakalla. Heipä! Jemina, tässä on Jesse Viljanen, vuoden palomies EVP. Jesse, tässä on Jemina, tyttäreni, nuori niuho. Tuli vaan pyytää äitiltä anteeksi, kun mä kutsuin häntä rouva Hakkaraiseksi. En kyllä tiedä, saatko. Kaikki ei saa kaikilta. Paitsi täällä. Jemina, muistatko sä vielä tuo Pepita norsu? Älä nyt tytöltä tommosia kysy. Mikä on Pepita norsu? Se on yksi. Norsu. Aivan. Te olette molemmat tasan yhtä hulluja. Minkä ikäinen toi on toi tyttö? Pelkäät sä, että sä oot sen isä vai? Onks? Sillä ei oo isää. Otaks sä kahvia? Anna käsi. Mä ennustan sulle. Sun pulssissa on outo syke. Ihan niin kuin siinä menisi rinnakkain kaksi eri rytmiä. Tämmönen tasainen suomalainen. Humppa, humppa, humppa. Sit semmonen tulinen. Tsiprakomppa, tsiprakomppa. Sä oot niin kuin Islanti. Päältä jäätä ja sisältä tulta. Sun pitäisi näyttää se tuli yhdelle punatukkaiselle naiselle. Se on odottanut sua pitkän aikaa. Jeste perkele. Vere reikä. Etään tuu parte ketta, vaan tonne. Nyt. Sit mikä pikku tyttö, vaikka mä tykkäänkin palomiehistä. Joka tulta pyytää, niin se tulta saa. Ui. Mä luulen, että susta ei oo näihin juttuihin.
Sun on yleisen edun nimissä erotettava sut. Peku, sä oot mustasukkanen. Sä oot pihtari, huora, vittu, saatana, kuulitko? Kukaan ei saa puhua sulle. Sä oot petturi. Ja tää sun neitsyysbarometrissä voit lahjoittaa Marttaseura-arkistoon. Pukeutuisit edes naiseksi. Toi on niin noloa. Miten roplaat kaikkien kauppakasseja? No niin, miltäs me nyt näytän? Pervolta, joka on menossa naisiin. Vai ei? Ei sun ois tarvinnut, kulta. Mä taistelen susta. Sä oot repinyt nää pihasta. Mä soitin sun ovikelloa. Mä toin sulle kukkia. Revin ne maasta ite. Mä tein työtä, tajuut sä? Mä nöyryytin itseäni sun takias, Marjukka. Ohoja. Sulle ei riitä mikään. Mulla on kuule kiikarissa paljon parempaa kuin tommonen sekopäin ja humppaurava. Sulla on jätkä jemmassa täällä, mä haistan sitä. Mien nyt ihan totta, tai mä hälytän äitis hakemaan sun taas. Käske se esiin. Terve! Roskis Jesse. Jesse, ei tästä tuu mitään. Sä oot aivan liian pervo. Ja minäkään ei voi sietää sua. Pikkuhiljaa ymmärtää, että miksi. Mä. Marjukka.
usko kokenutta miestä. Sä tarvit nyt viinaa. Siellä se kylähullu taas remuu. Sulla on naista noin ikävä, niin lainaa tätä mun nykyistä eukkoa. Pervo, mikä pervo. Vaan kävi silmiin. Haluaisin pyytää sut ja sun isän meille. Illallinen. Tänään. Jumalauta. Mä oon epätoivonen. Mua pyörryt. Mun väittäri on mennyt täysin perseeneen. Mikä musta on oikein vika? Mulla ei ole 20 vuoden tutkimustyöstä jäänyt yhtään mitään käteen. Kuunteleeksä mä ollenkaan? Ei. No mitä? Mitä mulla oikein tapahtuu? Jesse roskikseen! Ters vaan vanha homo. Ja muovikassi pillo. Sinun isän niin kuin poikakin. Tuunut jumalalta. Sori vaan jätkät. Pitää tästä mennä nussiin. Hakkarainen on kusipäinen pilluhanka, mutta avoimesti ja reilusti. Näin on. Milloin mä pyörin tän apinan kanssa, kun pilaan elämäni rakastamalla miestä, joka leikkii ketsuppipurkkiin pudonnuttaa Batmania. Aivan. Mä muutan mieleni heti, kun koirat lakkaa haukkumasta. Kaikki tähdet tippuu taivalta ja maailman tulet sammuu eikä syty enää ikinä. Saitko muistiin? Millä se sai? Naiset on tommosia, Jesse. Tota samaa sun äitiskin onkin, kun se lähti. Jumala, että mä rakastan haitilaista Maria. Ilemme jök. Je vous préfère. Chin chin. Ah. Mä olen Marie Claude. Peut-être nous chanterons un jour tous les deux l'hymne d'Haïti. Oh, ben, je suis en race. Ai, mä en tunne sua. Oliko se täällä se vessa? Kusa ikkunasta. Pitäis pestää hampaat, kun morsiamessa on flunssa. Mikä helvetti sua mutsi vaivaa? Nuku vaan. Tää on nyt näin.
Miksei se Jesse nyt sit kelpaakaan? Se on niin hörhö. Ja säkin vihaat sitä. Lapsetko täällä määrää kuka on kiva ja kuka ei? Sä oot ihan sekasin. Myöstä sitä nyt enää on katua. Aivan. Sanoit sä, että hän näkee mun sisä. Rentoudu, Jesse. Anna sen katsoa rauhassa. Anna me piiloon. Voilà. Sois bien calme. Très tranquille. Tranquille. Ok. Ihana ääni. Mikä sun nimi on? Mä en osin mikään pikku tyttö, vaikka mä tykkään keppalomielistä. Mikä ilmeen Pepita norsu? Mä tunnen mun vatsaa jotain kovaa. Saitko muistiin? Pidä muistona, Superman. Helvetti, kun tuli yhtäkkiä kuuma. Alo. Onko se himokas Teri? Ootas. Mä olin just nukahtaa. Okei. Mut koeta tulla nopeasti. Terhi, mä yritän. Olen sun himojen salainen puutarha. Mä riisun nyt mun pikkupöksyt. Nyt mä avaan mun orkidean. Mihin sä, Jemina, oot menossa tähän aikaan? Hei! Niin, mihin me jäätiin? Sä sanoit Jemina. Mitä sitten? Nyt, Terhi, leikitän, että mun nimi on Jesse. En usko. Muistatko sä Pepita Norsu? Annas nyt sitä seksipalvelua. Onks mun Jesse pakko? Vittu, mä maksan tästä. Okei. Silloin läks. Mun pillu on jo ihan märkä. Mä kuulen, miten sä avaat sun vetoketjun. Aivan. Nyt mä näen sun valtavan norsun kyrvän. Mä haluun sen mun sisään. Ai, mä haluun sitä. No nyt se tuli mun sisään. Näin on. Oi. Oot sä siellä? Ei täällä ole enää ketä. Hei, paisukki. Heittääks sulla päässä? Tausta jos Hemretin näkee tonni... Tykkäät sä musta yhtään? Mä en saa puhua sulle. Tykkäät sä? Tausta mitä tapahtuu, jos mun vegaanifrendit saa tietää, että mä pilkun kaiken työt lampaita. Jos sä nyt meet, niin mä annan sulle ikinä. Mä inhoan sua ja sun pisteitäs. Mä menisin mieluummin vaikka pikkukaan naimisiin kuin sun. Ei kun mä vihaan sua! Ei kun kaitsu! Onks räjähteitä? Ei halua, et todellakaan. Mut mitäs ne uuden vuoden raketit, ne mille tuli myyntikelto? Onks ne vielä? Sä oot silti Nero! En mä käy hakee. Mä haluaisin 2 rullaa leveitä LVI-teippiä.
ostaa sitten kaikki, mitä sieltä varastosta löytyy. Saat ne samaa hintaa. Yrittää sun jättä tulla. Pidä loput. Tää on sulle joku kuuluisa. Älä tuu lähemmäs. Mä meinaan hypätä. Hyppää sä vaan ensin. Mä hyppään hei nyt. Hyppää, hyppää. Mä vaan odottelen tässä mun omaa vuorooni. Mä hyppään, koska kukaan ei rakasta mua. Ei muakaan kukaan rakasta. Mä sytytän nää mun raketit ja hyppään sitten tonne roskikseen. Kui täällä ees vois kukaan ketään rakastaa? Mä rakastetaan kaikkein vähiten tässä maailmassa. Niin muakin. Marjukka ei rakasta meistä kumpaakaan. Ei niin. Lasketaan 3. Yksi. Susta olisi voinut tulla mulle hyvä faija, mutta kun mut se on niin vauhka. 3. Et sanonut 2. No anteeksi. Yritän uudestaan. Yksi. 2. Arvasin, että sä et uskalla. Tuolla on strutsi. On. Kato nyt. Että sun mopo olisi jäänyt sulki. Sit mentiin ja lujaa. Luuletko tosiaan, että tänne voisi vakiintua kamerikurki kantaa? Täällä sen on jossain pakko on. Kohta se opii hyvänä toikin strutsiraukka. Pelotellaan se kauemmas. Millä? No näillä. Se tulee. Kohta sä yhden kanssa juokset.
Palomiehet sanoo, että tämä tulipalo on syttynyt sikarista. En mä sitä usko. Vahinkohan se oli? Haluatko, että mä lohdutan sua? Mieti. En mieti. Ole kiltti ja mieti. Aikuiset on kaikki ihan perseessä. Niin on. Mitä siellä, Gemina? Mitä sä siellä teet? Katon toi yhden perään. No hyvä, että joku kattoo. Pyydätkö sitä puhelimeen? Se nukkuu. Paisto on täällä meillä teholla. Putka se kohta tyhjään. Sitä pitäisi tulla katsomaan nyt heti. Mä lähden saman tien. Et kulta sinä. Älä nyt mutsi vaahtoa, mulla on idea. Mitä sä meinaat? Hei! Aina toivonut lasten lasta. Ja maukkia. Anna ukille suukko. Nyt täytyisi löytää Jesse. Ei. Sanoin taistolle, että mä oon teidän kahden lapsi. Turvat kiinni ja kuunnelkaa. Annatte se uskoon, niin kuolkoon ees onnellisen. Isä. Minä tässä. Musta tuli muuten iso isä. Minä ammuin sen raketin, joka sun poltti. Mitä sinä? Se oli tulipilu. Pane se kuriin paikka! Se huurailee. Morfiini tekee toiselle tuommoista. Mä haluan jonnekin, missä taivas on sininen ja linnut laulaa. Järjestyy. Mitä sä sen mukaan jot järjestä? En vittu kuule tiedä, mutta en kohta keksiä. Elääkö se huomiseen? Ehkä. Pitää selvittää, että minkä takia musta tuli palomies. Eihän sun sisälläs mitään piruja ole! Jesse. Katso! Vanha tiivitaavi. Tää sakkoliha on mulle merkattu. Haista sinä idiootti paskaa! Ja niin, aina mä hoidan. Mitä säkin pystyy nostettu koiran, kun sinä hoidat?
Näetkö sä, Jemina, ton nenä? Se on punainen ja pyöreä kuin sirkuspellet. Täällä on varmaan ollut pelle pomona. Päästäkää irti! Mä saan henkkää. Mulla nenä on tuossa semmonen rakenne. Lapsuuden leikit loppuu nyt. Hakkarainen menee roskikseen. Mä lasken tästä nenästä irti. Älä pyörkele. Tarvitko apua? Kun lähti hakemaan lisää lintuja, niin kytät veis. Kato, sä puhut mulle taas. Eiku pointsa ei voi enää laskea, kun se on häkissä. Ei tietenkään voi. Voitinko mä sit niinku? Ehkä. Kankkuu sitten, kun se herää. He. Sähän muistat, mä oon opettanut sulle. Joo. Missä mä oon? Grovissa. Sattu. Saisko olla tällainen? El pullo rommia. Minä tuon. Jemina, sä oot kiva tyttö. Isäs kuolee kohta. Ken kutrejasi nyt silittää, ken onnen saami kuului mulle. Oi, jospa parempi olisi hän, kuin oisin ollut minä sulle. Laulun siivillä silti mun sydämeni käy.
purat hukkaisen tyttöni luo. Vaikka ei sua luonani kuulu eikä näy, aatoksin luokses tulla mun suun. Hiljaisuutta! Mä tahtoisin pyytää Jesse koko tämän mun seurakuntani edessä sulta anteeksi. Sun lapsuutesi meni pilolle, kun mä tutkin vaan muovikasseja. Anteeksi, Jesse. Mä rakastan sua. Isä. Se tuli, Piru. Mä olen selvittänyt välimisen kanssa. Enkö? Perke. Sittenhän mä voin kuolla rauhassa. Saaks Jemina pitää mua kädestä? Saa. Heippa, kukki. Kiva kuolla, kun en saada. Mitäs nyt sitten? Pidäthän sä Jeminasta hyvää huolta. Pidän. Se pitää susta.
Se on tullut äitiinsä. Ja isänsä. Sun liekkis kirkkaana nyt palaa, sen sinun silmistäsi näen. Ei enää väärä valaa, vain valon leikki seinällä. Kun hiljaa unestamme uuden päivän aurinko, en enää kaipaa varjoon, vaan tahdon ilmaa koskettaa. Missä tähdet anten leittaa, siellä sinä lentää saat, eikä liekki enää saa. Kättäs kädessäni kannan, sua katson kosken.